Tervetuloa mediatilaisuuteen. Tampereen Pyrintö Uuden kaupungin Korihait. Ottelu on päättynyt lukemiin 109-70. Ja ensin täällä haastattelupisteessä Pyrinnön päävalmentaja Miikka Sopanen ja pelaaja Osku Heinonen. Osku, kommentit pelistä. No joo, se oli meiltä aika aktiivista tekemistä ja tason nosto ainakin asenteen puolesta. Ja numerot sen näytti, että oli todellakin iso harppaus eteenpäin. Ja tulee aika hengästyttävää tilastoa sulle itselle, nimittäin pari 4 pisteen hyökkäystä ja ensimmäiset 18 pistettä, heittoprosentti 100 ja sitten 27 pistettä teit yhteensä ja 3 pisteen heittoprosentti oli 70. Tällainen urheilutoimittaja kysymys, miltä tuntuu? No totta kai se tuntuu hyvältä, kun onnistuu, että en mä oikein siihen osaa mitään muuta sanoa, että tänään oli hyvä päivä ja toivottavasti ensi tiistaina, kun pelataan uudestaan, niin on taas hyvä päivä. Kiitos. Kiitti. Sitten Miika Vuoron kommentit pelistä. Meillä on ollut vaikeat ajat ja tappioputki ja sitten kun vielä lasketaan se, että se viime viikkoinen näiden joukkueiden välinen kohtaaminen siellä Uudessa kaupungissa, niin oli tiukka, oli tasainen ja päättyi vähän semmoisissa sekavissa lopputunnelmissa, ettei ihan vieläkään tiedetä, miten lopulta käy. Niin me oltiin silloin kovassa paikassa, mutta meillä oli vähän semmoinen asenne, että nyt ei riitä vaan se, että taistellaan voitosta. Nyt pitää saada semmoinen niin sanottu statement game. Että nyt meidän pitää näyttää, mistä meidät on tehty, jos me joskus meinataan näyttää. Ja kyllä toi joukkue vastasi huutoon tänään. Mä vaadin kurinalaisuutta ja järjestelmällisyyttä ja sit mä vaadin kovaa eforttia ja energiaa. Ja ne molemmat ja kaikki asiat niin kun tuotiin tänään pöydälle punapaitasten toimesta, niin oon ylpeä jengistä. Pahassa paikassa vastattiin huutoon tosi upeasti. No treeniä mitenkin viimeksi ison pistesaaliin nyt paljon vähemmän. Keskityttiinkö hänen puolustamisensa? Treeniemme puolustamisen on aina keskityttävä. Me kävi siinä ekassa ottelussa niin, että eka puoliajalla ja treeniemme oli ihan hyvin pihdeissä ja teki sitten pisteensä toisella puoliajalla ja käänsi pelin. No tänään Trey ei pystynyt ihan siihen samaan. Tietysti pelit ei ole veljiä keskenään, mutta niin kuin meillä oli sama tavallaan taktiikka kuin edellisessäkin pelissä. Korihaat oli vähän muuttanut kenttäjärjestystään meidän koko kentän puolustusta vastaan. Ei menettänyt palloja niin paljon kuin viimeksi, mutta ei sitten kuitenkaan myöskään päässyt silloin saanut hyökkäystään käyntiin, että meillä olisi ollut hirveitä ongelmia. Korihaat oli varsinkin ekalla puolella korinalla vahvoja. Me ei onnistuttu siellä maalatulla alueella puolustuksessa ihan niin hyvin kuin piti, mutta me petrattiin toiselle puolelle sitäkin. Mitä tästä pelistä pitää ottaa mukaan seuraaviin peleihin? Tästä pelistä pitää ottaa ensinnäkin se valmius, eikä vaan se, että mikä valmius oli nyt pelin lähtiessä, vaan se, miten me valmistauduttiin, kuinka hyvin me tehtiin töitä niin edelliset päivät. Jätkät oli tosi tosissaan. Ja sitten se toinen asia, mitä tästä pelistä pitää ottaa mukaan, mikä on ollut meille haastavaa tänä vuonna, niin meillä on ollut hyviä hetkiä aikaisemminkin, mutta me ollaan menetetty kontrolli. Me ollaan niin kuin ruvettu tekemään jotain muuta kuin mikä on toiminut. Ja tänään 40 minuuttia tehtiin niitä asioita, mitkä toimii, eikä hirveästi pelleilty muuta. Se on se, miten tässä sarjassa voi voittaa. Kiitos ja onnea. Kiitos. Sitten haastattelupisteeseen tervetuloa Korihaiden valmentaja Setumo. Bodipe on täällä Tero Vasellin pelistä sulkemisen vuoksi ja sitten pelaaja Tommi Lehtonen. Tommi, kommentit pelistä. No, oli peli muiden joukossa. Oli ihan suunnitelma, että lähdetään tuon Katai-pelin jälkeen. Nostetaan itsemme ja nostetaan meidän taso taas sinne, missä kuuluu olla ja taistellaan. Tästä missä ollaan parhaita. Tänään ei oikein kukaan tiedä, mikä oli. Ei saatu kasaa itsemme.
ei pysty yhdessä. En tiedä menikö yksi yrittämiseksi vai mikä oli, mutta jostain jotenkin se energia puuttu vaan. No miten koet oman roolisi joukkueessa? Mitä pystyt antamaan joukkueelle? No tietenkin. Mitä vähän nuoremmat pelaajat aina halutaan, että pistäisi kroppaa liikkoa ja antaa energiaa, että menee täysin ne muutamat minuut, mitkä saa, ja koittaa sitten tsempata kaiken mahdollisella tavalla. Kiitos paljon ja hyvää kotimaan. Kiitos. Sitten Setumo Wodipe, sinun kommenttisi pelistä. Joo, se oli aika surkea suoritus meiltä, että tarkoitus tosiaan oli katajapelin jälkeen vähän pestä kasvoja siitä selkäsaunasta, mikä saatiin itärajalla, mutta epäonnistuttiin siinä. Eihän se siitä pääse yli eikä ympäri, eikä siitä on ihan turha selitellä millään huonolla päivällä tai muulla. Kyllähän se aina kertoo jostain, jos kaksi peliä peräkkäin pelataan tällä tasolla, niin ja kaikki toki kunnia pyrinnöille tekivät meidän pelistä vaikeita, mutta on peiliin katsomisen paikka. Mitä tämä peli teille opetti? No, ainakin sitä, että vielä on paljon matkaa kuljettavana. Että joo, meillä on nuori joukkue ja aina voidaan mennä budjettia ja kaikkien muun taakse, mutta tässä joukkojen kanssa, kun on kulkenut tätä matkaa tällä kaudella, niin on voinut olla ylpeä siitä, mitä me tehdään joka päivä. Ja tänään se oli äärettömän vaikeaa tuossa penkillä olla ylpeä siitä, koska eihän se kaunista ollut missään tapauksessa. Oikeastaan se peli-ilme oli ehkä se kaikista huolestuttavin. Meidän täytyy selvittää se. Meillä on tässä onneksi on hyvin aikaa seuraavaan matsiin selvittää, että mikä mättää. Mutta ei muuta auta kuin pistää työhousut jalkaan ja tehdä hommia. Sitten vielä sellainen kiinnostaa, että millaista on vaihtaa roolia kesken pelin? No se on varmaan joka valmentajan unelma, että valmistaudut johonkin ja se muuttuu lennosta, mutta ei toi on hyvä ryhmä ja hyviä ihmisiä, niin mikä siinä? Ei se, Henri Hirvikoski joskus sanoi, että Setu, ei se ole sun syytä, että voitettiin, niin ehkä se ei ole kenenkään yksilön syytä, että tänään hävittiinkään, mutta kyllähän mä niin kuin parhaimmillani olen jossain muussa roolissa kuin tossa. Kiitos paljon ja tsemppiä kevääseen ja turvallista kotimatkaa. Kiitos paljon.